Kauran ravintokoostumus on hyvä. Sen sekä proteiini- että rasvapitoisuudet ovat korkeampia kuin muilla Suomessa viljeltävillä viljoilla. Kasviproteiiniksi kauran proteiinissa on paljon välttämättömiä aminohappoja. Kauran rasva on pehmeää rasvaa. Kauran kuiduista iso osa on liukoisiin ravintokuituihin kuuluvaa beta-glukaania. Kaurassa on myös tärkkelystä, vitamiineja, kivennäisaineita ja antioksidantteja. Euroopan komissio on myöntänyt kauran liukoisille kuidulle beta-glukaanille useita terveysväitteitä. Säännöllinen kauran beta-glukaanin saanti alentaa verenkolesterolitasoa. Korkea verenkolesterolitaso taas on sydän- ja verisuonitautien riskitekijä. Kauran beta-glukaani myös hidastaa tai alentaa aterian jälkeistä veren glukoosipitoisuuden nousua. Kauran kuidut lisäävät ulostemassaa, millä on yhteys suoliston terveyteen. Nykyään gluteenitonta ruokavaliota noudattaa yhä useampi. Tällöin riittävä kuidun saanti on tärkeässä roolissa. Kaura on luontaisesti gluteeniton. Kun sen tuotantoketju pidetään erillään muista viljoista, saadaan niin sanottua puhdaskauraa, joka sopii myös keliaakikoille.